Ai terve kaikille katsojille. Me ollaan täällä. Joppe. Tomi. Juppen kanssa. Ja arvaa missä sarjassa. Ollaan pärisemässä hänen servulla. Niin, me päristään. Meillä on kova juttu. Meillä on kovat jutut kehissä. Tuolla on miekka. Tai minulla on miekka. Ilman armoreita. Nyt lähti. MC Hipsu ei tiimejä. En jos. Mikä vitsi tuolla oli joku vapaisko tai tilva. Näin. Kamimudi. Joo, mä vedän tän parkourin katsojat eka, niin sitten alkaa. Me katson. Mä oon täällä. Enjos ei oo sunut. Hei, miten Enjosilla on kauheat ne kamat? Se soine. Hei, ei saa lentää. No okei, me aloitetaan Flying Bros. Ei kun siis. Hei, mä laitan sulle miksi et sä käyttänyt GM:ää? Ai mitä siis? Miksi et sä silloin käyttänyt GM-kyöstä? Joo, katso, tää on vähän huteraa. Joppe, tiedätkö se Fightful texture packin vielä? Mä käytän sitä koko ajan. Sama. Että ei oo huijausta, katso, että mulla oli pikkuinen kiire. Mie katsi silleen sun mie PVtä nyt. Mulla on edes kamojakaan. Ja katon kun siellä vedet parkkoon. Veleen. I believe I can fly. Miksi et me ota mennä suoraan vaan täältä? No se on huijausta. Eikä oo. On. Ei oo. Mä vedin tää aina. Mäkin tuun. Kato, piu! Ei, toi on huijausta! Mä en huijaus. No niin, mä voitin tän. Paljon paras. Mä en tippunut! Mä saan lentää! I can fly, I can fly. I believe I can fly. Ei. Siis mä pidän aina tästä, koska voi saada, voi selvitä sen parkourin tällä. Tiedätkö mitä? Vedä tää parkouri nopeammin kuin mä. No mä vedän. Mä vaan tapan Viipsun tässä. Mä aloitan. Mä tapoin Hipsun kädellä. No niin, mä haluan miekan. Enjoyt! Nyt lähti. Nyt mä oon kunnon tankki. Oh, ai niinku tässä ei oo tippumisia. Ei. Hipsu! Joo. Joppe, varo! Au! Siellä et minulta. Anteeksi! Se oli vahinko. Sillä on yhä ne OP-armorit. Kleara sen toi mikä se on? Invi. Eikö sä pystyt? Kyllä pystyn. Kleara. Mie en vaan pysty varmaan. Me mene kattelemaan. Me kattelen teet, kun te PV:tä.
Se on se supply drop. Et vois tulla niinku droppeja. Se ei tiedä mitä on niinku dropit. Me vaan tiputtaa siellä väliin tänne randomille. Ihan minne vaan tänne areenalle jotain. Ei tee reilua. Ei! Auta mua jotenkin! No, me tiputtaa sulle jotain. Mitä on Diamond Swordi? Ei se au! Olisiko Bovi? Kävisikö Bovi? Onko se Ei. siinä? Ei kun me tuu sinne. Me annan sulle Bovi. No anna siihen jotain enchantteja. No, siis sä oot nyt normipuoli. Me anna muillekin sit jotain. Et anna. No okei, ensin. Me anna yhden nuolen. Ja olisiko tää kiva? Saat tuon. Auta! Mulla on tää bovi, joka on enchantettu. Me menetin ne voimat heti kun vielä löyt jotain. Kirjoita heal välirealmalla PvP YKK nopee. Ai heala. Niin. Pitäisikö olla heala? Noin. Noin. Vitu lyötään Enjuus. Tapaan Enjuus sitten. Enjuus! Hei, tolki on OP-kitti. Mitä? Mies saa tätä ikin tapettua. Me hakkataan timanttia. Miltti mun miakalla. Normi. Ei se siitä kuole. Yes! Ei! Vitsi! Piti tulla OP-armorit. Ei oo reilua. Ootteko te tiivi? Kai me sit ollaan. Olkaa tiivi. Me annan teille granuja. Me annan molemmille yhdet tällaiset vahingoittavat aikajuoma. Miten ois? Varokaa en juos. Jos B. Tiputa sille. Ei se ammut sitä. Au! Me tippuin. Me pois. Lyö siellä nyrkillä. Kuka muoto? Häkkeri! Häkkeri! Game mode. Game mode. Joo, tää video oli ehkä tämmönen pieni. Joo, tää on vähän tällainen väristi. Joo, nyt pärinävideoita tulee lisää. Tää oli pärinä. Katso, tää video oli tässä. Tykkäsit, Ilkka, se oli Joppi Gaming ja Herra Prime Gaming. Eiku, se oli Joppi Gamer ehkä. Ei kun gaming. Just sanoit oikein. Joo, okei, joo, moro.